Tervetuloa uuteen painiotteluun. Tässä on Valtteri 2002. Joo, terve. Ja tässä on Max Sandels. Muistatte Arje Hudin painiottelusta hänet samoilla vaatteilla edelleen. All right. Tällä kertaa ei ole täällä muita, niin ei pysty kuvaamaan niin hyvää video kuin silloin viime kerralla. Mut okei, mä lasken 10, niin alkaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oi oi. Aika voimakasta. Valtteri, käytä sitä jalkajuttua, sä saat sen hyvin. Vedät jalat alta, tiedät, käsille. Oi oi, meinas lentää jo. Aika tasasta jo. Kumpikaan ei oo kaatunut. Oi oi, nyt lähtee jo melkein molemmat. Oi oi oi, Valtteri pääsee ekaa kertaa päälle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Valtteri voittaa. Valtteri tähän käteen. Oi. Ja sitten Valtteri kuvaa mua. Me ei kattaa nyt Max Sandelsta. Ei vittu. Täällä mulla on rillit pois. Ja sit mä laitan tälleen. Tää on avain pois. Tässä on Jere PVP. Nyt näette, kun meikä painii. Sillä ihan tubeen. Tässä on Max Sandels. Hävisi äsken Valtterille, joka kuvaa tällä hetkellä. Orait, sano sit kun alkaa. Anna tulle vähän etumatkaa. Sano sit kun alkaa. Alkaa nyt. Nyt alkaa. No? Pitää tällä, niin tulee helpoa. Vittu saa. Mä en tee mitään. Ja antaa nousta vielä. Saa hyökätä. Hyökkää. Joo, saa hyvä kerran. Mitäs on midi järkeä? On, no niin. Hyvä, pidä tälleen. Hän käy käsiin. Jalkoja aina. Oi, oi. Ja. Laske. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja tää on voitto. 2-0, Valtteri. Molemmat voitti. Noni, sitten vielä minä vastaan Valtteri. Katsotaan mitä tästä tulee. Sano sit kun alkaa. Paini alkaa nyt. Nyt alkaa. Valtteri on vähän kovempi vastus, on melkein mun pituus. Että ei oo niin kevyt. Ei vittu. No? Tule.
sanoa. Laske. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja 0. Voit. Jere PvP voit.